Vilpas, etsitkö sinä luuta? Voi hyvänen aika, oletpa sinä kurainen. Taidan kylvettää sinut. Voi sentään, tulehan nyt Vilpas kiltti hauva. Tulehan nyt, et sinä palellu. Hyvin se menee. Sinä olet siivo hieno hauva kylvyn jälkeen. Oh, ei, Vilpas, heti tänne. Vilpas! Tänne, poika! Putte, ota Vilpas kiinni! Putte hoitaa homman! Ähä! Sainpas! Kiltti Vilpas! Voitko pidellä sitä, kun minä pesen? Selvä on, isäntä! Älä loiskuta, isäntä! En pidä märästä! Kura on pestävä pois, Vilpas. Muuten se tarttuu turkkiin ja ihosi alkaa kutista. Ei, Vilpas!